Tällaisen nyt sit kokeillaan. Saatais jotain. Oi. Jännittää ihan. Ekaa kertaa ajan. Varmaan vähän pienen näköimme eikä olla. No niin, että pitää hyppyreenit tuosta, niin saa hyppyrää. Tää kävi jo ilmassa. Neppit oli ihan jää. Tää se vitsii mitään kohdalla. Hienosti menee kyllä siis toi kelkka. Vitsi. Jos jotakin hyppyhommia haluat koittaa, niin vaikka tästä reunasta siinä on vähän heittävämpi tuo nokka, niin... Juu. Aika helposti mennä. En mit... Pykältä enemmän vauhtia, niin, mutta huomataan, kyllä. Että... Aika hyvin lähtee. Kun huomaa tavallaan sen, että mitä se lähtee tosta lentää. Niin. Miekin hyvää istualta ja tälleen niinku kropan painon tuolla eessä. Juu. Ettei tarvi polovilla puristua. Kyllä. Mut toi, siis tässä on rungon muoto eri. Siis minusta se mitä toi Tomi sanoi siitä, että ottaa kiinni, niin tästä pystyis pitää kiinni näinkin. Joo. Sitten tää on minusta toi reittikelkka, se rungon muoto ei oo ihan tällainen. Niin joo. Ulkomutkajalka on täällä kotelossa ja muuten mulla on vähän täällä taaempana, että... Niin just. Saapi painoa siirrettyä, mutta... Se täällä pystyy vähän vettäänkin tällä jalalla, jos niin. Tää on semmonen kyllä. Rossipyörätyylinen käännö. Kyllä. Eemilin pitää löytää nyt sellainen hyvä paikka, missä on vauhtia saakeli. En näyttää vähän, että ois vauhtia. Ei oo saanut oikein ajoa niinku rennoksella takana. Joo. Mutta ehkä se on ihan normaalia, kun ei tässä nyt ihan hirveen paljon tätä tuo tulla. Vähän samaa, kun me lähden rossipyörällä ajamaan niinku kylmiltään, niin mulla on kajet saman tien hapoilla. Joo. Tai ei kenekään ei tunnu niinku miltään vaikka ajaa täysillä. Kyllä. Mulla on tässä kokeilu saatu matalempi korotuspala, niin... Huono vitulle. No. Varovasti mennä. Uskaltaa sillä mennä lujempaa kuin tuolla toisi. Kyllä se jäykemmät tuntuu. On sellainen, sanotaanko jämäkämpi. Ja vaikka alku tuntuu, että ei vitsi, että nykäsi ihan sikänsä. Hyvältä tuntui kyllä. Joo, ei sulla keula tuossa vielä liikahtanut paljon. Ratamestarille kiitokset, että saatiin ratasen lähen kuntoon, että tällä aloittelija pääsee ajaa. Oli hienoa, että pääs kokeilemaan, kuinka hyvä tuo kelkka on. Kyllähän se alusta on. Tuollahan alustan kyllä haluaisin reittikelkkaa. Vaikka se nyt ehkä ottaisi sitä mukavuutta siitä pois välillä, mutta kyllä mulla tuo ajaminen on ehkä enemmänkin sellaista sporttista kuitenkin. Niin, jos se tehdas ottaisi tuumasta toimenne. Niin. Kyllä. Tämmöistä on toivottu. Niin. Pitää puhua. Kyllähän se hyvältä näytti sille, että onhan Sami reitillä ajanut paljon. Ja
Ja silleen, että ei niinku itsellä kiinnittänyt semmoista, että siinä olisi ollut siinä ajamisessa niinku ajoasennon tai minkään muukaan kannalta. Vauhtia vähän lisää. Vauhtia lisää. Vähän pelkäsin, kun Sami on rossiukko, että Samina olisi niinku sitten kyynärpäät ollut täällä ylhäällä niinku rossin miehillä tai opetetaan. Kyllä, että osa mitä enempi ajeli, niin kelekka nousi korkeammalla aina patista kiinni. Kehitystä tapahtuu. No joo, mulla on kiva tässä näin vanhempana tehdä muita lajeja, kun mulla on sellainen tavallaan ajatus siinä, että kun muita lajeja me teen, niin siinä on kehityskäärä vielä ylöspäin. Niin. Jos me pelaan jalkapalloa, niin se kehityskäärä menee vaan alaspäin. Niin. Sen takia on kiva harrastaa muita lajeja. Että kyllähän toi ajaminenkin on sellainen, että puhutaan crossista tai snowcrossista tai yleensäkin kelkalajosta, niin etsi opi ajaa kuin ajamaan. Niin. Ja sitten kun se opit luottaa siihen vehkeeseen, niin silloin sä pystyt ajaa kovempaa ja sulla on turvallisempi fiilis ajaa kovempaa. Itse on vaan niinku harrastamieltä tähän motocrossia, että en ole ikinä kilpaa. Ja. No niin. No sun pitää se joskus kokea. Sitten kun sinä lopetat tänään tämän snowcrossin, niin sitten alat ajaa. Sitten tulet munkaan ajaa crossikisaa. Mitä sitten kun tulee se 40, niin sitten minä olen uhannut lopettaa tämä homma, niin minä olen sitten toisiin lajeihin. Mullekin voi tulla sitä kehitystä. No onhan sinulla vielä aikaa sitten kuitenkin. Jonkun verran muutama. Hei, pysy terveenä ja sen ehjänä.